Fajan kanssa Espanjassa. Mä esittelen myöskin tämmösen luistutun laukun. Ja sairaan makea väri. Tää oli tämmönen iso kassiton muotee. Ja sitten niinku neonvärit on muotee. Ja nyt mä oon sonnustautunut, mulla on neonpinkit housut. Ja mulla on tosiaan tippunut 11 kiloa. Se on hyvä, upea saavutus. Joo, ja tää mun dietti on mielenkiintoinen. Elikkä mulla oli personal trainer, joka teki mulle personal trainer-ohjelman, johon kuuluu aamusta iltaan asti hirveän tiukka ruokavalio. Mutta mulla meni ihan hermo, että mä eksinut noudattaa mitään ruokavalioita, niin mä tein tämmösen oman dietin. Että 2 viikkoa, niin mä en tehnyt mitään muuta kuin nukuin. Join niin paljon nesteitä kuin lähtee ja söin puolikkaan mozzarella pizzan päivässä. Ja tulos. Elikkä Jullen dietti toimii. Suosittelen kaikille nesteitä.